Marius Vaha, Markus Visto, Antti Riippa, Yes. Kalle Huotari, Olli Turtola, Freakers, Harri Laitinen, Ari-Pekka Saarikko, Markus Salmela, Harri Vartiala, Freakers, Pasi Niemi toiseen kertaan, Rami Lehmuskoski, Kumi Puumalainen, Kari Väre, Ville Manninen, Freakers C, Aatsi Salvila, Kimi Siirtola, 27.–28.3. sovittuna vuonna 2015 Mika Nurkkala, Pasi Suompää, Freakers, Sami Tuutti, Rock Hockey, HML, Hämeenlinna lienee 2015 ottelut tänään. Freakers vastaan Kouvola kello 15. Kouvolassa Mad Dogs eli hassut koirat. Freakers Kemi vastaan kello 17. Kemiltä joukkueena on Roku Lätkä, lienee aito nimi. Freakers vastaan Vaasa, eli ovella ja ulkona tuijottajia. Kaksois-V:llä Vaasa Visios, eli lienee tämmönen visionäärinen. Ja huomenna Freakers kello 11, mahtava ottelu. HML eli Hämeenlinna Giant of Rock, joka hyvin on tähän asti järjestänyt kaiken poikki.